Niin, tervehdys kaikille SFTVltä ja tuossa analysoidaan nyt jokerit taas pelas tuolla Pietarissa nyt historiallinen se toinen voitto nytten Pietarin jääpalatsista aika moista sieltä otettuna ja että montaa kertaa tapahtuna, mutta lyhyin numeroin jalkapallo numeroin 2-1. Ja katsotaan nyt tuossa vähän artikkelia. Nyt tuossa vähän auki on jo tuota ruudun jako tuossa. Pietari hiljeni nousujohteisella suorituksella. Jokerit haki historiansa toisen täyden pistepotin Pietarista kukistamalla SKAn voittomaali kilpailussa 2-1 maanantai-iltana. Helsinkiläisten esitys oli nousujohteinen ja huipentui näyttäviin suorituksiin rankkareissa. Onkin käytetty oikeita nimeä tätä rangaistuslaukaisu. Nimeä käytetty. Vielä avauserässä SKA oli hivenen niskan päällä ja meni johtoon Kirili Marsthenkon osumalla. Jokerit otti peliä paremmin haltuun toisessa erässä, joka oli vieraiden illan vahvinta antia. Tasoituskin syntyi ansaitusti, kun Henrik Haapala sivalsi Sakumäen alaisen syötön verkkoon vastaiskusta. Päätösirässä molemmilla oli hetkensä, mutta maaleja ei nähty. Andrens Lindback pysäytti illan aikana 27 kiekkoja, hurmasi vielä jatkoajalla huikealla syötöllä omien jalkojensa välistä. Ruotsalaisen show-miehen taidot saivat vaihtopenkillä varmasti sykkeet korkealle, mutta tärkeintähän on viihdyttää yleisöä. Rankkareissa jokerit oli huipputehokas Jordan Johan Norman Haapala ja Jesse Joensuu naulasivat vuorollaan kiekon Magnus selän taakse. Toisessa päässä Lindback nollasi Lindell ja Vladirim yritykset ja vieraat pääsivät juhlimaan upeaa voittoa. Harvoin viidestä laukkojasta neljä tekee hienoja juttuja. Saatiin vieraskiertueen viimeiseen peliin voitto. Päävalmentaja Lauri Marjamäki tunnelmoi. Puolustuspelaaminen oli ykkösasia tänään, että pelataan hyvää puolustuspeliä ja kurinalaisesti. Mielestäni onnistuimme siinä kakkoserässä. Oli meiltä paras, hän pisti ottelun nippuun. 3.6. Ei varmaan sitä, mitä haettiin, mutta parempi kuin ei mitään. Marjamäki summasi 3 pelin vieraskiertueen. Jokerit nousi voittoa myös läntisessä konferenssissa 7. Edellä olevia joukkueita on useampia ottelu enemmän pelattuna. Seuraavan kerran Jokerit pelaa keskiviikkona Harval Areenassa, kun vieraksi saapuu Salava. Ottelu pelataan tyhjille katsomoille. Tämä on tuosta vähän kuvakoostetta, niin kuin tuossa aikaisemmassa tämän 2021 puolen. Nämä on pelattu siis 2020 loppuvuodesta, niin tuossa
tässä on viimeinen päivä marraskuuta ja tämä video tulee julki, niin Pietari on punakeltainen, katso kuvat upeasta voitosta. Joo, siinäkin on sitä pelillistä pelaamista on aika hyvin. Näkee, että siinä ei ole mitään niin kuin hidasta, tylsää kiekkoa, että siinä on ihan niin kuin tempo on erittäin kova. Ja Skaakin pelaa nyt kotiotto tämmöisissä mustissa paidoissa, että kyllä NHL:stä kans ottanut malli. Että yleisö siellä vastataan. Siellä ei näitä rajoituksia Venäjällähän ei ole, että siellä on vaan maskit päässä ollaan ja valtioraja suljettu, niin se on aika hyvä. Joo, siinä näkyy näitä hienoja torjuntoja. Lindback. No, mutta siinä. Sitten seuraavan kerran Jokerit vielä pelaan sitten kotona ja sitten joulukuun 26. päivä. En ole tosin paikalla, että olen itse muualla silloin, mutta analyysi tulee kyllä, että analyysiä ja näitä videoita tosiaan nyt sitten niin kun näitä tehdään, siis teen tämän tosi paljon tähän nyt näitä ja tätä kautta tuoda näitä ja vähän suudella, että miten voidaan, että meillä ei ole parempaa lähdettä tossa, mutta vähän kommentoidaan tohon ja joo, vähän erikoinen tilanne kyllä on tämä koronatilanne ja se vaikuttaa, niin kuin esimerkiksi joukkue on sillä, ettei ole niin pahasti kuin Sipirillä esimerkiksi on tuo tilanne ollut, että siellä on reenikämppä ihan paskana, että ei voida pelata ja näin ollen, mutta täällä nyt on SM-liigassahan on sitten vielä pahempi, että siellä on rajoituksia, että aikamoisia, että aika monelta joukkueelta noita puolet peleistä jouduttu siirtämään, että sieltä pahempi. Ja tähän olisi niinku ratkaisu, olisi noi nettiliput, että maksu TV-firmojen kanssa sitten tehdä tämmöinen, tai niinku maksu TV kanssa tehdä niinku tämmöinen, että pitäisi myymään niinku ottelukohtaisia katseluoikeuksia. Silloin niitä saataisiin niinku varmaan enemmän niitä myytyy, että silloin voisi joku ihmiset ostaisi pelkästään siihen peliin sen katseluoikeuden. Tällaisia niinku olisi mahdollista niin uudistaa myös näin. Vähän kalliimpi tietysti, että sitten saa myös, tai no siitä ne saisi sitten kuitenkin siitä sitten niin joukkue sitten ihan hyvin. Et sinne voisi SM-liigassa ja musta KHL:ssäkin Jokerit, niin pelataan tyhjille katsomoille, myydään sitten näihin tyhjiltään pelattaviin tai niinku ilman yleisöä pelattavissa peleissä, niin myydään nettilippuja. Tämä olisi yksi semmoinen ratkaisu tähän ongelmaan, hyvin tehokas ongelma ratkaisu, että sillä varmasti saataisiin.
Mutta ei nyt sen enempää tossa ja seuraava videon parissa sitten.